Koivu. Berg. Mutta hänen laukauksensa menee ohi maalin. Mutta sen sijaan aina kun tämä kentällinen on jäällä, niin varuillaan saa olla vastustajaa, koska pyöritys on sen näköistä. Pelaajat tuntevat hyvin toisensa, liike on hyvä. Selänne kapuaa jälleen sinne maalin edustalle, sitten on Koivun vuoro yrittää ja sitten uusi paikka. Ja siellä kiekko on, sinne näyttää Tuomas Andersson, että kiekko on häkissä ja näin tämä ketju on villissä kunnossa. 48-33 on pelattu ottelun kokonaispeliaikaa ja Suomi menee 4-2 johtoon ja tämä ketju se on värisevässä kunnossa. Se on sitä kuuluisaa lauantai-illan huumaa, mitä tarjoilee Lehtinen, Koivu, Selänne, koska joka ikinen kerta kun nämä heput ovat kentällä, niin siellä tapahtuu. Vokoun torjuu eteensä ja sitten taas kauheaa säpinää ja Jere Lehtinen lykkää kiekon häkkiin. Toista kertaa tässä ottelussa Lehtinen tekee maalin ja hyvää esityötä tekee Selänne. Siellä on Lehtinen jälleen ja kiekko lipuu. Noin, se lipuu sinne maaliin. Kyllä, Selänne ainakin siihen maaliin syöttäjäksi. Hieno, siinä on Koivukin välissä vielä, mutta Jere Lehtinen on maalin tekijänä. Saku Koivulle siitä syöttöpinna. Toinen maali tässä ottelussa. Jere Lehtinen on tällä hetkellä sellaisessa vireessä, että alta pois.